Joo, tässä taas. Jos joku on nähnyt V, niin kuin Vedentta, tällainen elokuva, joka pohjautuu vanhaan sarjakuvaan sinänsä. Suosittelen katsomaan, ihan mielenkiintoinen käsitys tulevaisuuden Britanniassa, jossa totalitarismi hallitsee, diktatuuri ja niin päin pois. Eli tässä nyt on vähän mielenkiintoinen tilanne, että mitä nyt Britanniassa lähtenyt tapahtumaan. Siellä on näitä levottomuuksia ollut ja uusi hallinto sanoo, että se voi pistää ihmisiä vankilaan somepostauksista ja muista, jos ei tykkää. Että katsotaan, että nämä kiihdyttää väkivaltaa ja muita vastaavaa. Mainittakoon myös, että myös vasemmisto on saanut osansa, kun siellä yksi kehotti mielenosoituksessa kaulan katkomiseen ja muihin vastaavaan. Ja porukka niin kuin hurras sinänsä. Amnesty Internationalin liivissä ollut henkilö oli vieressä sinänsä. No, sanoi, että ei kuule kai, mutta tiedä häntä, miten tämän nyt ottaisi. Mutta perusjuttu on nyt, että nyt alkaa hieman mielenkiintoisessa tilanteessa, missä Britannia on sinänsä. Ja siellä nyt laitetaan ihmisiä vankilaan ja sitten vapautetaan jotain muita vankilassa olevia niin kuin raiskauksessa tuomittuja ja muutamien puolen vuoden jälkeen ja sitten laitetaan somepostauksesta joku pariksi vuodeksi vankilaa. Että tässä on nyt vähän mielenkiintoinen tilanne tässä vaiheessa. Että hei Britannia, mitäs teillä nyt tapahtuu? Oletteko te nyt ihan kunnossa tässä vaiheessa? Eli tässä on askelia, mihin Britannia on oikeasti menossa, että ollaan nyt vähän vaarallisella tiellä tässä vaiheessa. Elon Muskikin on kommentoinut sitä tässä vaiheessa, että hei, mitäs täällä nyt tapahtuu? Ja se on pyytänyt yhteisöhuomautuksia tarkistamaan joitain, mitä se on laittanut sinänsä. Ja no, jossain määrin on tullut takaisin oikeana. Että tässä on vähän sitä, että pääministeriä suutetaan siitä, että se tekee kahden tason oikeuskäytäntöjä. Että jotkut saa helppoja tuomioita vähän samankaltaisista rikoksista, toiset taas kovia sitten vähän erikaltaisista rikoksista. Netistä kannattaa käydä katsomassa ihan rauhassa. Suosittelen itse asiassa X:ään menemistä tässä vaiheessa, että saisit vähän kuvaa, mitä on tekeillä. Ja tässä on niinku se mielenkiintoista, että ne nyt sanoo, että kaikki mikä on laillinen, mutta epätarkka tai muita, niin siitä voisi joutua vankilaan. Joo, missä on raja? Mitä jos joku postaa valehtelevan poliitikon puheita, joutuuko se vankilaan tai poliitikkovankilaan sinänsä? Tai mitä jos oli luullut jotain totuudeksi aiemmin, mutta se paljastukin myöhemmin valheeksi, niin joutuuko se vankilaan siitä? Tai päinvastoin, jos paljastui, että se puhukin totta, niin vapautetaanko se sitten miten ja miten tässä nyt mennään sinänsä? Eli joo, Orwellhan varoitti tästä asiasta 1984, että hei, eikö tässä, että sananvapaus on sitä, että sanoa toiselle, mitä se ei halua kuulla? Eli tässä nyt ollaan vähän mielenkiintoisessa tilanteessa, mihin Britannia on menossa sinänsä. Eli katsotaan, mitä nyt lähtee siellä Britanniassa tapahtumaan. Mä niinku oikeasti rupesin vähän katsomaan, että hei, nyt ollaan vähän tietynlaisessa riskitilanteessa Britanniassa sinänsä. Eikä valtamediakin kannattaisi näyttää ja kertoa sitä asiaa, mutta sitä ei tunnu näkyvän muuta kuin X:ssä tai muualla ainakin tällä tavalla. Tietysti se voi korostaa sitä ääritilannetta siinä, mutta eikö se olisi hyvä nähdä ääri ilmiöt kummallakin puolella, että osaa varoa vähän missä mennään. Mutta pitäisin silti sananvapautta aika tärkeänä tässä vaiheessa. Ja Britanniassa uhataan niin kuin pidätetään amerikkalaisia, jotka tulis maahan sinänsä ja muita vastaavia. Saa nähdä, mitä lähtee tapahtumaan, jos ensimmäiset tapaukset tulis oikeasti. Tässä tapauksessa joku päättää testata, että hei, onni, käykö niin, pidättäkää minut, olkaa niin rohkeita sinänsä. Mitä jos se joku Yhdysvaltain senaattori tai muuta, poliitikothan nauttii jossain määrin koskemattomuutta, ainakin jossain johonkin pisteeseen asti, niin siitä voikin tulla mielenkiintoinen tilanne tässä vaiheessa. Ja mua itse asiassa olisi kiinnostanut tässä vaiheessa, mitä Euroopan unionin ja parlamentti- ja oikeusjärjestelmä sanoi, että hei, Britannia, mitä sä nyt lähdet tekemään? Vai onko Eurooppakin menossa samaan suuntaan sinänsä? Vähän sosiaalinen pisteytysmalli, mikä Kiinassa on sinänsä. Tai no, Pohjois-Koreassa on vähän karumpi malli. Tai Venäjällä lähtee tulemaan sinänsä. Että tämähän on hieno syöttö niin kuin Putinille suoraan, että hei kato, mekin valvotaan mitä kansa puhuu ja laittaa tämä vankila, jos se sanoo vääriä mielipiteitä. Joo, että tämähän on aika hauska tilanne, missä Britanniassa ollaan. Mutta katsotaan, mitä lähtee tapahtumaan Britanniassa sinänsä ja miten valtamedia onnistuu siellä puhumaan. Tietääkseni X:n käyttömäärät on ruvennut kasvamaan Britanniassa ja muuallakin sinänsä. Että ehkä sen takia hallinto haluaa saada sen kuriin, ettei tulisi vähän vääränlaisia mielipiteitä ihmisille sinänsä. Ja ottaa huomioon, minkälainen islamistiongelma voi olla tulossa sinänsä. Sitten ehkä kannattaisi tämäkin asia hoitaa. Ja niin kuin sanoin, ehkä Britannian hallinnon kannattaisi keskittyä hoitamaan ongelmat, mitä sillä on. Ei niitä ihmisiä, jotka pyrkii nostamaan ne ongelmat esiin. Tässä kaikki. Jatkuu.